Niin. Onko tämä nyt maaliskuun viimeinen kahvihetki? Eikö ei vielä on yksi kahvihetki maaliskuussa. Kaunista kevätpäivää kaikille. Nyt on jollain mikrofoni päällä, kuuluu hengitystä taustalta. Perjantaina tuli PowerPayin ehkä osa maaliskuun julkistuksista ulos. Miksi sanon osa, niin en tiedä sen tarkemmin kuin kukaan mukaan, että onko mahdollisesti jotakin lipsahtanut pois tai ei, mutta hirvittävän monessa niin PowerPay-ominaisuudessa, mitä sieltä niin tulossa sivulta voi nähdä, niin lukee maaliskuun 2022, ja niin kaikki ne eivät ole lipsahtaneet eteenpäin, mutta kaikki ne eivät tulleet ulos perjantaina, kun tuli maaliskuun blogikirjoitus, että mitä kaikkea on tulossa, niin ehkä niin sanotusti toive on, että jotain on vielä nurkan takana tulossa. Tuli kuitenkin uusi PowerPay desktop, ja siihen tuli pari ominaisuutta, joita nyt sitten tänään käydään yksi, ja ehkä ensi viikolla toinen minun mielestä semmoinen raportin tekoa hyödyntäviä tai helpottavia ominaisuuksia. Tämän viikon juttu on tämmöinen Dynamic Format Stringsin parannus. Itse ominaisuus ei ole uusi, mutta se on ollut vähän niin kuin kesken. Tavallaan me ei olla puhuttu siitä, enkä minä oikein ole aktiivisesti siitä kertonut missään, koska se on niin kuin kiusallisesti toiminut osassa paikoista, ja sitten siihen vähän riippuen siitä, että mistä formatoinnista on kyse, niin se on niin sanotusti toiminut vähän eri paikoissa. Eli niin kuin tavallaan aina pitänyt kokeilla, että toimiiko tämä nyt just tässä visualisoinnissa vai ei. Ja niin sanotusti palautetta on annettu, ja niin kun palautetta on annettu, niin ovat sitä vastaanottaneet, ja nyt niin sen pitäisi toimia yli kaikkien visualisointien. Mä en ole, niin kuin mun piti aamulla käydä läpi niin, että mä olisin käynyt ihan kaikki puilten visualisoinnit läpi, että toimiihan tämä nyt varmasti jokaisessa, niin en ole käynyt. Eli jos löydät jonkun visualisoinnin, joka ei toimi, niin siitä viestiä Microsoftin suuntaan, että hei, muuta hyvä, mutta ette kuitenkaan, vaikka lupasitte, niin ihan vielä perille päässyt. Ja otetaan tuolta tuo format-sivu auki. Nyt jotenkin meikäläisen selain on kyllä niin jumissa, että niin. Toivotaan, että ei tarvitse ihan hirveästi liikutella sitä. Niin, mistä siinä on kyse? Niin, mulla on tässä PowerPay desktop, ja tämä on hakenut taas sieltä meidän tutusta ja turvallisesta Adventure Works-tietokannasta niin datan sisälle. Se on se yksinkertainen tähtimalli, mikä se aina on. Ja niin mulla olisi tarve visualisoida tätä jonkinlaista myyntidataa niin, että me halutaan mitata erilaisia asioita tässä tästä datasta. Ja sitten raportoinnin tavallaan toinen sääntö oli, että en kuitenkaan halua useita kuvaajia tähän näytölle, vaan yksi kuvaaja, mutta erilaisia asioita pitää mitata. Ja voisi olla, että halutaan mitata niin kuin ihan vaan myyntiä per kuukausi, saadaan jotain miljoonia euroja, tai toisella tavalla muotoiltua, tai suhdetta koko vuoteen, että se kertoo, muuttuukin prosenteiksi nämä arvot, tai sitten vaikka toiseen ajanjaksoon, että suhdetta tähän kvartaaliin, missä aina se kyseinen kuukausi on, eli vaikka kymppikuukautta kolmoskvartaaliin, niin kuinka paljon kymppikuukausi edustaa myynnistä kolmoskvartaalin myynnistä, ja silloin taas prosenttiyksikkö täällä näin. Eli haluttaisiin tämmöinen toiminnallisuus, että yhdessä kuvaajassa voidaan käyttää erityyppisiä lukuja, ja silloin kyse on siitä niin kuin dynaamisista merkkijonoista tai dynaamisista formatoinnista, että saadaan tuo kiinni. Ja tässä niin valitsimessa, niin tähän on ollut muutama eri tekniikka tehdä näitä, mutta nyt se niin kuin suositeltu tekniikka, joka ei siis nyt ole tämän kuukauden uusi ominaisuus, mutta tämä niin kuin muotoilu on Calculation Groupit. Ja nyt Calculation Groupit on siitä hauska ominaisuus, että se ei toimi niin PowerPay desktopissa ainakaan vielä. Siitäkin on niin
kun lueskelee, niin löytyy niin kuin paljon tarinaa, että sen pitäisi, tietenkin niin kuin olisi mukavaa, että Microsoftin oma kehitystyökalu tukisi niitä ominaisuuksia, mitä tällä mallilla voi tehdä, mutta tänään se ei ole näin. Eli täällä on, niin joudutaan käyttämään niin kuin kolmannen osapuolen sovellusta, eli Tabular Editoria, ja täällä Tabular Editorissa niin me tehdään, otetaan yhteys, eli avasin tuosta, avaa yhteys, vaan avaa yhteys paikalliseen instanssiin, ja täältä valitaan se, minne halutaan ottaa yhteys, voi ottaa yhteyden analyysiserviseen, voi ottaa yhteyden Power BI Premiumiin, ja analyysiservice voi olla pilvessä tai on-premisessä, mutta tavallaan mihin tahansa tabulaariseen moottoriin halutaan yhteys, ja nyt mä olen tässä avannut yhteyden tähän mun paikalliseen Power BI Desktop-malliin. Ja sitten mä tänne tabletsin päältä niin voin tehdä tämmöisen calculation groupin, nimetä sen joksikin, mittarit 2, ja kun mulla on tämmöinen mittarit 2, mä tallennan sen tonne malliin, niin täällä Power BI Desktopissa se sanoo, että hetkonen, nyt joku on muuttanut tätä mallia, sun on parempi refressata tämä malli sieltä niin kuin tavallaan Power BI Desktopin sisäisestä analyysiservisestä mallista, ja silloin tänne pitäisi tulla uusi taulu näkyviin. Eli calculation groupit on tauluja, joissa on yksi vakiokolumni, joka on nimeltään name. Ja nyt jos mä tämän namen raahaan tässä tapauksessa tähän näytölle, niin se on vielä tyhjä, koska meillä ei ole yhtään calculation groupia täällä luotuna. Ja jos me tänne luodaan uusi mittari, niin laitetaan tälle joku nimi. Mulla on tässä toimiva versio sitten, kun niin sanotusti demo menee metsään, niin voi aina käydä vakoilemassa tuolta, niin laitetaan vaikka summa 2. Calculation groupeista me ollaan tehty sessio aikaisemmin, niin jos haluat tavallaan tutustua tähän tarkemmin, niin kannattaa käydä se katsomassa, koska tässä on tekniikka, millä näistä voi tehdä semmoisia dynaamisia, että sulla on jokin perussuuret tuolla niin kuin mallissa, ja sitten sulla on erilaisia laskentoja näiden suhteen. Eli vaikka niin kuin just se sum of sales, ja sitten siitä katsotaan eri vuosia tai verrattuna edelliseen kauteen tai viime vuosi samaan aikaan tai mikä tahansa niin kuin tavallinen erikoislaskenta sen saman sum of salesin päälle, niin tätä voi käyttää siihen. Siellä on semmoinen tavallaan funktio, jolla tästä saa semmoisen abstraktin mittarin, mutta tänään me ei käydä sitä, koska se ei ole tavallaan ei ole se pääasia, niin nyt me otetaan vaan summaa jostain kentästä, otetaan summaa tuosta sales amountista, niin se on meidän tuttu ja turvallinen mittari. Ja nyt jos mä tämän tallennan tuonne, niin nyt tässä mun summa 2 taulussa on yksi rivi. Ja sitten kun mä täällä niin teen niin ne ton otetaan täältä. Täällä teen ton niin ne ton uuden kuvaajan. Otetaan sinne nyt vaikka tuo tuosta noin ja sitten otetaan demon takia se missä se on se English month number of year Akselille. Näin. Niin nyt tää otetaan tosta tuo, niin nyt tää laskee tätä niin kun summaa, tehdään tuosta vielä, otetaan tuo veks, tuo vähän snadisti häiritsee tuossa tuo toinen. Näin. Niin nyt tää laskee meille sitä summaa tuossa per kuukausi. Ja sitten niin ne otetaan toinen mittari, ja nyt mä ajansäästön vuoksi, niin mä koppaan täältä niin kuin olemassa olevan, eli suhdekoko vuoteen, ja haluan tällä
koko vuoteen, kakkonen, niin laskea sitä silleen, että mä otan summan sitä sales amountista, ja sitten mä otan summan sales amountista niin, että mä otan vaan kaikki kuukaudet tässä näin, ok. Mä en ota huomioon sitä, että mulla saattaa olla useita vuosia ja niin edelleen, mutta se ei ole tavallaan, ei ole demon kannalta tärkeää, niin mennään tälle. Ja nyt mä tallennan tämän, niin täällä meidän visualisoinnissa on tullut uusi rivi siihen calculation groupiin. Ja jos mä tämän tästä otan, niin nyt se näyttää kyseisen kuukauden suhteen koko vuoteen. No sehän on silloin kuvaajan muodoltaan just samanlainen kuin aina ennenkin, koska niin kuin meillä on vain yksi, tai niin kuin kaikki arvot ovat läsnä tässä visualisoinnissa. Mutta tämä mittari on ongelmallinen. Eli kun me mitataan euroja, niin tämä on ihan ok. Mutta sitten kun me mitataan suhdetta, jonka pitäisi olla prosenttiluku, niin se ei olekaan ok. Niin kuin tavallaan onhan tämä prosenttiluku, niin kuin 10% 0,1, mutta me haluttaisiin, että siinä visualisoinnissa sen sijaan, näkyy 0,09, niin näkyisi 9%. Ja nyt ne dynaamiset niin kuin muotoilut, niin ne on tänne Format String Expressioniin, niin tänne voi kirjoittaa haluamansa niin kuin muotoilukoodin tuohon mittariin. Ja ne on dokumentoitu, eli ne löytyy, niin ne Microsoftin sivuilta, että mitä erikoismerkkejä tässä voi käyttää. Ja nyt kun tämä mun selain oli ihan jumissa, niin mä en usko, että mä pystyn tätä scrollaamaan niin kuin ylös tai alaspäin. Tämä jumittaa niin kuin ihan kympillä, mutta tuolta näet urlin. Niin mennään tänne takaisin tänne ja otetaan tämä, mikä on prosenttiluku. Niin esimerkiksi näin, että otetaan niin kuin kahdella desimaalilla ja laitetaan prosenttimerkki sinne perään, niin me saadaan muutettua se prosentiksi ja mennään katsomaan, miltä se nyt näyttää. Niin nyt tavallaan se mittari on tässä niin kuin, Calculation Group Memberissä vaihtunut prosentiksi. Ja sitten se kuitenkin edelleen tässä perusmittarissa niin on jossain muussa yksikössä. Ja jos me katsotaan niitä niin kuin monimutkaisemmin, niin mulla oli täällä tämä suhde kvartaaliin, jossa siis kuvaajan muoto muuttuu. Jos mä sitä katson, niin tavallaan nyt kuvaajan muoto muuttui, mutta mä silti sain valita jonkun muun muotoilun kuin tässä summassa. Eli tavallaan nyt ihan vapaasti voit kirjoittaa sen mittarin ja valita sen formatoinnin. Ja tuo formatointi toimi aikaisemmin vähän niin kuin joka toiselle visualisoinnille silleen satunnaisesti joukolle visualisointeja, niin nyt Microsoft on luvannut, että se toimii jokaiselle, ja meidän kaikkien tehtävä on tarkastaa, että näin varmasti on. Yksi semmoinen esimerkki, millä se ei oikein toiminut, niin oli se, että se toimi tämmöisille sarjallisille asioille, mutta ei esimerkiksi kategorisoille asioille, ja silloin tämän saa kategorioiduksi asiaksi, kun vaihtaa tuon kuukausinumeron tekstiksi. Ja sitten katsotaan, että mitä tapahtuu, niin nyt jäkkäsee ihan loistavasti silti näin. Tällä voi tällä custom niin kuin formatoinnilla, niin tällä voi leikkiä tavallaan, tehdä niin kuin monimutkaisempiakin juttuja. Eli jos täältä katsoo, niin mulla on täällä toinen summa, niin tämän formatointi on semmoinen, että pilkku on 1000 erotin, niin teet 1000 erottimet ja sitten laita ensimmäisen miljoonien kohdalle A ja tuhansien kohdalle B, merkki tuonne noin, ja sitten näytä se luku, niin silloin kun katsotaan tuota toista summaa ja näette arvoja, niin se tosiaan näyttää tuolta, että se on nyt 2 ja suomalainen 1000 erotin, eli välilyönti, sitten tulee A ja sitten tulee B tuolla toisessa setissä, niin tavallaan se ei ole vain prosentiksi tai vain euroksi tai vain kokonaisluvuksi, vaan jos on jotain monimutkaisia muotoiluja, niin tuota voi käyttää niihin. Kiusallisesti tässä mielestäni on bugi, niin jos katsoo tätä, että miltä se visualisoi sen X-akselin, niin jos sulla on aggregointi päällä,
tässä uudessa käyttöliittymässä nyt niin nähdään, niin aggregointi, niin kuin tavallaan autojunit sit päällä, niin silloin se ei tiedä, miten tämän pitäisi niin kuin visualisoitua, että se on nyt 1MAB, koska ne ABt ei tavallaan mennyt siihen logiikkaan. Sitten jos se olisi none, niin sitten se toimisi silleen, kun ehkä se oltiin siellä formatoinnissa haluttu. Mutta jos näitä aikaisemmin kokeilit ja sitten teit tämmöisen, annoit käyttäjiä, julkaisit mallin, käyttäjät alkoi tehdä raporttejaan ja ne vähän niin kuin meni metsään aina silloin sun tällöin, niin nyt ei pitäisi enää mennä. Jos et ole tutustunut tähän ominaisuuteen aikaisemmin, niin oikeasti niin kuin huipputapa tehdä silleen, että saa niin kuin raportteja niin, että ei tarvitse enää kikkailla kaiken maailman bookmarkeilla ja muilla silleen, että niin saataisiin se niin kuin jo samaan kohtaan se erilainen visualisointi, että sehän nyt oli yksi vaihtoehto, että tehdään erilaisia bookmarkkeja ja sitten joukko erilaisia actioneita, jolla se onnistuisi, mutta tämä on nyt niin kuin natiivi ominaisuus, jolloin se toimii Excelissä ja toimii kaikkialla muuallakin sitten, kun sitä siellä käyttää. Hyvä. Sitten otetaan noin.